Viimeksi puhuttiin pari vuotta sitten ja nyt on 13 Tracks-albumi ilmestynyt, niin millaisilla ajatuksilla ylipäätään lähditte tota levyä tekemään? No se oli se EPH, se debiuttialbumi tuli silloin koronan keskellä ja se oli silloin, kun aikaa yhtäkkiä vapautui porukka kalentereihin ja oli hyvä aika lähteä nauhoittelemaan. Ja sen jälkeen sitten tulikin vähän enemmän, keskityttiin tuohon keikkailupuoleen ja oltiin keikoilla vähän enemmän, mutta samaan aikaan sitten siinä treeniksellä alkoi syntyä uutta materiaalia vähän silleen ripotelleen pikkuhiljaa. Ja siinä meni se pari vuotta. Aloitettiin ekat nauhoittelut, alkoi varmaan yli vuosi sitten. Niin, 2021 tuli jo Doomsday. Niin on se tuli jo. Sitten se oli vähän semmoista ripotella, alkoi materiaalia tulee sitä, että miten treeniksellä kerättiin soittaa ja livenä päästiin soittaa jo ekoin biiseen. Joo. Varmaan pari vuotta sitten, mitä tästä uudelta levyltä tulee. Sinänsähän nämä levyn biisit on ollut kasassa jo melkein vuoden verran ollut, mutta sitten se, että on saatu äänitettyä sen muuta vuotta, on sitä aikaa kaikilta, että on saatu just verrattua aikataulun, mutta sinänsä hyvä, että nyt saatiin tämä paketti ja hyvä, me ollaan tyytyväisiä siihen, niin se on tärkeää. Mm. Pitkä prosessi, mutta palkitseva kyllä. Makea päästä laittaa taas uutta musaa ulos. Joo, onko tässä vuosien varrella tämä East Pasila hardcoren muoto jotenkin kristallisoitunut, että mistä siihen on tällä levyllä haettu inspistä? On se, no siis sanotaan, että kyllä se varmaan niin kuin hieman on niin kuin ajassa elänyt mukana, mutta ihan niin kuin samat peruspalikat tuossa on vielä kuin silloin niin ekalla, mutta ehkä just niin kuin, jos miettii jotain lyriksejä, niin kyllä tässä on niin kuin ehkä vähän lähdetty ottaa pieni askeli pois siitä perus HC:n turpaan veto maailman vituttaa linjasta pelkästään, toki sitäkin on, mutta pikkusen ehkä kohti muitakin teemoja, että et ehkä EPHC on ottanut muutaman niin kuin kasvun askeleen, mutta edelleen ihan sama rymistely siellä sydämessä kyllä on. Joo, ja on siinä instrumentaalisesti sitten taas toisaalta, sieltä löytyy kyllä jotain biisejä, mitkä oli jo ekoja demovetoja vedetty, mitähän mä valehtelisin, All or Nothing varmaan vuodelta 2014 eka demoversio tehty, että sekin oli lähestulkoon, mä pääsin EPHClle, mutta ei oikein soundimaailmallisesti silloin sopinut siihen, mutta nyt pääsi tähän, että siellä on myös sit sitä niin kuin NS-vanhan liiton Itä-Pasila hardcore löytyy kyllä sieltä taustalta, että aika samoja elementtejä on käytetty, mutta on siinä paljon myös uutta, vähän kokeilevampaa. Jep, tässä on skaala vähän enemmän silleen, kuin aikaisemmasta. Aikaisempi oli vähän silleen, oli kaikki niin kuin hyvällä tavalla samasta muotista, mutta ehkä tämä haettiin just sitä, että muutamia eri niin kuin vaikutteita ja ehkä vähän silleen genrerajoin rikkoviikin juttuja tuosta löytyy. Niin kuin sanoitte, että on niin kuin uusia biisejä, mutta sitten myös vähän vanhempia, niin miten te työstätte noita biisejä? No aika paljonhan ne on siis itse omia riffi-ideoita, on siis Jymyltä tai sitten Danielilta tai sittenhän tulee Franssilta rumpukompit ja sitten sen perusteella tulee se perusidea ja sitten sitä työstää yhdessä treeniksellä, että aika paljonhan ne on niin kuin lähtökohtaisesti yhden takaa tulleet ne ideat, mutta sitten ne työstää bändin treeniksellä vaan yhdessä sellaiseksi yhtenäisessä kokonaisuudeksi ja muutetaan niitä osia ja näin, että aika pitkältihan se prosessi tulee sille yhden ihmisen takaa lähtökohtaisesti sille biisille. Mutta sitten totta kai nämä lyrikalliset asiat, niin ne on sitten aika paljon yhteisiä asioita, mutta sitten totta kai myös Danin takaa, että hyvin niin kuin yhteen ja kuitenkin sidotaan. Mm. Mutta ehkä meillä on aika sellaisia niin kuin kitaranvetoinen sävellysprosessi. Tosi usein se lähtee siitä, että joku semmoinen magee riffi ja sitten kaikki alkaa vähän miettiä, että okei, miltä se voisi kuulostaa. Ja sitten jokaisen on tuonut sen idiksen, niin ehkä sillä on jonkunlainen hahmo ja sitten sitä lähdetään niin kuin yhdessä paketoimaan. Mutta ehkä niin kuin, että jotkut bändit vaikka menee lyriikat edellä, niin ei meillä kyllä niin kuin silleen yleensä mene. Että se joku semmoinen mureen riffi, joka potkii hyvin ja sitten siihen lähdetään rakentamaan. Poikkeuksena ehkä meidän intro-biisi, että sehän lähti ihan semmoisesta Franssin rumpujamittelusta treeniksellä, minkä päälle sitten vähän lähdin soveltaa jotain, ja siitä se niinku pikkuhiljaa lähti muodostumaan. Toki siinä varmaan taustalla oli varmaan se lähtökohtaisesti, mitä me soitaan keikollakin intro, EPHC, eka biisi, niin varmaan se ajatus oli siinä lähtökohtaisesti se, että vähän samanlaista henkeä luodaan, että se on niinku yhteneväinen tämä levy ja tähän uuden levy kanssa. Siitä lähti sitä aika hyvä uusi intro tulee tälle levylle. Sanoittekin, että nauhoitukset vei vähän aikaa, niin miten nauhoitukset hoitu tämän levyn osalta?
Haluatko kertoa meidän? Mä oon vastannut siis miksauksesta ja masteroinnista ja vastaavasti myös tässä niin aina tuotannosta yleisesti, että se on aika paljon sitä, että treeniksellä on vedetty sit lauluosuuksia niin kuin osissaan. Totakaan ne ei ole tehty silleen, että meillä on kuukauden pätkä, missä koko levy vedetään, vaan sitten ollaan jaettu sitä, että sitten treeniksellä silloin tällöin hoitaa tiettyjä viisiä lauluja. Sitten Jymy on hoitanut noita kitarosuuksia itsenäisesti, vähän sitä yritetty jakaa ja sitten on hoitanut niitä omia osuuksia kotona ja sitten on The Boxissa kotona sitten hoitanut näitä kokonaisuuksia. Samoin Frans on sitten hoitanut omat osuudensa kotona, että on pystytty sitten yhdistämään tämä homma aika etänä näin. Että me asutaan vähän eri paikoilla ja vähän erilaiset aikataulut, niin se on sitten ollut vähän hankalampi sovittaa, että kaikki pääsisi yhtä aikaa paikalle viikoksi, vaikka vetää koko setti putkeen, niin se on toiminut hyvin tämmöinen vähän jaettu malli. Millainen teidän kokemus oli tämän levyn kanssa, että millaista se on vähän niin kuin pienempänä bändinä kasata levyä? On siinä paljon työtä. Niin, ja ehkä kun se EPH se meni vähän liian helposti. No. Sitten meidän niin kuin vaatimuksetkin itsellemme ja tälle koko hommalla on kasvanut niin kuin kaiken suhteen, että oli sitten kyse niin kuin soundeista tai biiseistä tai tyyliin visuista fyysisessä levyssä, niin kaikessa niin kuin ne odotukset oli vähän kovemmat, niin kyllä se huomasi, että kun on snadi bändi ja tämä ei ole kellekään päivätyö, nyt eikä tuskin koskaan, jos rehellisiä ollaan, niin kyllä se huomaa, että se on niin kuin aika vaivalloista, jos haluaa tehdä niin kuin hyvää sellaista, minkä takana voi itse seistä ja sellaista, mitä niin kuin itse millään kuuntelisi. Se, mistä voidaan olla ylpeä, on se, että kaikki meidän takaa on visut on meidän takaa, tuotanto on meidän takaa, ihan kaikkea. Että tavallaan me ei olla niin kuin hankittu tai pyydetty ketään muita tekemään asioita, paitsi meidän logoa, mutta tavallaan se, että kaikki me tehdään itse ja siitä me ollaan ylpeä, että se on meidän näköistä tavaraa, mitä me tehdään. Te avaatte noita biisien taustoja tuolla sosiaalisessa mediassa, mutta jos tässäkin vähän pureuduttaisi muutaman biisin, jos vaikka jokainen kertoisi oman suosikkibiisinsä tuolta levyltä ja vähän taustoja siihen. Paha. Joo. Mä arvasin, että tämä tulee. Mä arvasin, että tämä tulee, mutta mä en silti ehtii miettiä mun vastausta. Jos mä vaikka sitä aloittaa, mulla tietenkin se henkilökohtaisen biisi on I'm Part of Machine, minkä mä oon itse kirjoittanut, ja se on mun kokemus burnoutista ja yleisesti siitä oravan pyörästä, missä maailmassa me eletään. Ja se on niin kuin mun vaan reflektointi niin kuin lyrikallisestikin siinä biisissä ja semmoinen niin kuin energiaa tuova siihen, jos joku muukin käsittelee samoja tunteita. Mutta sitten kyllä mun lemppareet on Stand Strong ja Streets of Hate, mitkä on vaan niin energisiä biisejä. Niitä on ollut kiva vetää livenä ja muuta. Että tästä mä voisin sanoa, Streets of Hate on ehkä mulla. Ei ole, siis se on mun niin kuin kirjoittama biisi ja sanottama ei ole siitä ainoastaan, mutta siis mä jossain vaiheessa mä luin tuon Sick of It Allin kirjan, missä ne kertoo tavallaan niiden duunista ja miten ne suhtautuu musaan ja muuta. Sitten mä sytyin siihen, että ei saatana, että mä haluan tehdä tällaisen biisin, joka on vähän se henkinen ja vähän enemmän oldschoolimpi ja vähän silleen punkin kanssa flirttaileva. Sitten siihen pitää saada tietty semmoiset kunnon niin kuin punk street lyriksit ja mun mielestä siitä tuli tosi makea kokonaisuus. Siitä tuli taas vähän erilainen kuin mitä Terrorsarko on aikaisemmin tehnyt, mutta semmoinen niin kuin, kuitenkin niin kuin mun mielestä tosi freesi niin kuin versio tuommoisesta niin kuin punkin ja HC:n yhdistelvästä biisistä, missä on niin kuin selkeä tarina, että se tavallaan johdattelee kuulijansa läpi niin kuin kahden eri vuosikymmenen, mitä ikään kuin skenessä tapahtuu kadulla, miten se elää, miten siellä niin kuin käydään, tai minkälaista kanssakäymistä siellä on niin kuin muiden ihmisten kanssa. Et mä tiedän, että nämä meidän sanat on sellaiset, että harva niitä oikeasti lukee, harva niitä kuuntelee, että se on enemmän semmoista niin kuin fiilistelyä, mutta kun mä luen sitä, niin mulla tulee hyvä fiilis. Tässä niin kuin makea tarina taustalla. Ehkä se on mulle se, mutta se vaihtelee niin kuin joka päivä. Joku toinen päivä, kun kysyt, niin joku toinen biisi potkii paremmin. No. Itselle se on varmaan sitten, kyllä se varmaan on toi Stand Strong. Et siinä oli jotenkin itselle ehkä se hauskin tarina niin kuin biisin sävellykseen, mitä tässä on ikinä itsellä ollut, että mä olin Madridissa lenkillä ilman musiikkia ja sitten rupesin hyräilemään jotain omassa päässäni ja itse asiassa sävelsin sen biisin siinä juostessani lenkillä Madridissa ja juoksin aika äkkiä takaisin kotiin, jotta pääsin tietokoneelle ja kirjoittaa sen biisin paperille ulos ja sitten lähetin sen itse asiassa jätkille sieltä etänä Suomeen ja kuunneltiin sitä vähän läpi ja päästiin sitten soittaa treenikselle ja todettiin, että biisi toimi aika hyvin ja nyt se on ollut meidän livesetissä
varmaan nyt ainakin 1,5 vuotta me ollaan sitten livenä veivattu, ja jotenkin siinä on vähän semmoinen dynaaminen, erilainen rakenne yleisestikin siinä biisissä, ja jotenkin se on vähän erilainen biisi, siinä on aika monia eri elementtejä, on vähän hyppimistä ja pomppimista ja pittiä, ja sitten on vähän räpähtävämpi kertsi ja muuta. Siinä on aika paljon variaatioa, ja se on ihan pirun siisti biisi soittaa livenä. Mm. Ja se on makea nähdä, kun jengi lähtee siinä messiin. Joo, levy on nyt pihalla, ja fyysistä versioa ymmärtääkseni vielä vähän odotellaan. Mutta miltä loppuvuosi teille sitten näyttää? Joo, no meillä on ehkä nyt alkuun tässä, kunhan saadaan fyysiset levyt, pistetään sitä vähän jakoon ja odotellaan virallisia arvioita levystä, mutta nyt ehkä eka juttu, mikä meillä tässä tähtäimessä on, niin on toi Emergensan Suomen finaali tulos 19.5. vanhalla ylioppilastalolla. Sieltä voittaja pääsi sitten Saksaan festareille. Siinä ehkä se meidän iso tavoite tällä hetkellä tässä lähitulevaisuudessa, että päästä sinne isommalle stagelle heittää pirun hyvä keikka, energinen keikka, ja nähdä, miten jengi lähtee HC-tahtiin mukaan ja veisikö se meidät jopa sinne voittoon asti ja pääsisi Saksaa soittaa festareille. Et kyllä se varmasti nyt ainakin se eka tavoite tässä on. Sitten toki muuten niin keskittynyt tähän keikkailuun ja siihen, että pääsee vähän jakaa HC-ilosanomaan Helsingissä ja Suomessa ylipäätään. Niin. Mm. Joo, muutama sellainen mage juttu luvasta syksyllä vielä. Jonkinlaisia tuollaisia erilaisia kollaboraatiohommia, vähän keikkoa luvassa buukattuna ja niistä vähän myöhemmin vielä lisää, mutta sanotaan, että ehkä niinku hetkellisesti toi niinku levyn tekeminen vei niinku mehut siitä, ja nyt on niinku kiva päästä niinku oikeasti soittaa ja nauttia ja katsoa, että miten jengi ottaa tämän vastaan. Joo, HC Ilo sanomasta puhuttaessa, niin mä oon vähän irrallaan tuosta Suomen skenestä, mutta millainen teidän näkökulmasta niin Suomen ja Helsingin HC-skene on tällä hetkellä? Niin, kyllä täällä on siis tosi paljon niinku hyviä bändejä, että niinku sanotaan, että ehkä se, niin kuin, se niin kuin, ei ole hirveästi lyönyt läpi vielä. Niin kuin, sanotaan, kun mietitään niitä bändin kokoja, niin ne on niin kuin, totta kai ne on meistä jo vähän isompia monet, mutta kuitenkin puhutaan semmoisesta luokasta, että ollaan niin kuin, vielä semmoisessa niin kuin, lähestyttävässä koko luokassa ja semmoista, että ei tarvitse niin kuin, hirveästi miettiä. Mutta on ollut niin kuin, tosi hieno nähdä, että miten meilläkin aika monella keikalla, millä ollaan soitettu, siellä on ollut niin kuin, niin muut HC-bändejä, ne on tullut avoimesti juttelemaan, ottanut meitä vastaan, ollaan niin kuin vaihdettu ajatuksia myös sellaisille bändit, jotka on ollut tässä skenessä niin kuin parikymmentä vuotta. Että on ollut niin kuin hieno nähdä, että ne on ollut tosi avoimia innoissaan, silleen, kun on tullut tavallaan vähän niin kuin uutena bändinä tähän messiin muutamalla julkaisulla. Mutta kyllä, ja muutamaa yhteiskeikkaa tässä ollaan nyt suunniteltu jo pidemmän aikaa parikin vähän vanhemman liiton HC-bändin kanssa, mutta ei ole vielä. Vielä ei oikein vaan aikataulut natsannut yhteen, mutta toivottavasti päästään muidenkin Suomi HC-bändien kanssa soittamaan jatkossa. Kun on HC-iltamia tiedossa toivottavasti tulevaisuudessa. No, palautin siihen, niin kyllähän niitä HC-iltamia on, että kyllähän sitä koko ajan niitä HC-keikkoja löytyy vaan. Toivon mukaan mekin päästään osaksi niitä sitten enemmän jatkossa. Mutta kyllä se on vielä semmoinen niin kuin underground-homma täällä, että ei se niin kuin. Mutta se on hyvä juttu. Ei mun mielestä niinku HC on parhaimmillaan semmoisessa niinku pienessä räkälässä, missä on niinku porukkaa paljon ja vähän jopa liikaa. Ja ei se ole niinku, ei tämä genre ole sama, jos me mennään tuommoiseen kliiniseen isoon keikkapaikkaan, missä on kaikki hienosti. Et se on niinku ihan hienoa, että se on vielä kuitenkin sen kokoinen kuin se on. Kyllä.